Ja tervetuloa keskiviikko aamun taitaja 2013 kisoihin. Tänne päästiin tai käyskenneltiin tuolla käytävillä, huomattiin, että täällä hoidetaan jalkoja. Niin oli pakko tulla katsomaan ja vähän kysymään, että mikä täällä on meininki. Mitä kauneuden hoitoala tarkoittaa? Mitä kaikkea kauneuden hoitoalaan kuuluu? Kosmetologi on tämmöinen ihon asiantuntija ja hyvinvoinnin ammattilainen. Eli meille kuuluu meidän ihon alueet, eli käsihoidot, jalkahoidot, kasvohoidot. Tehdään upeita vartalonhoitoja. Meillä on erilaisia hierontamenetelmiä, joita me alalla tehdään. Tässä tällä hetkellä on miesasiakkaat jalkahoidossa, eli tänä päivänhän kauneudenhoitoala on ihan kaikkien ala. Se ei ole enää pelkästään naisten sipsutusta, vaan se on kaikkien ihmisten kokonaisvaltaista hyvinvoinnin hoitoa. Missä osa-alueessa kauneudenhoitoala kilpailee tänä vuonna? Meillä on kaikki. Meillä on 10 pientä tehtävää. Eli tänä vuonna me on vähän muutettu tätä meidän kilpailusysteemiä, mitä ennen taiteenkisoissa on ollut. Eli me on lyhennetty tehtäviä, tunnin mittaisia pieniä otoksia, että katsojilla on hyvä kokonaiskuva tulemme alasta. Ja sitten samalla myös se, että se vastaa tämän päivän tarpeisiin.